Yhtä lailla kova kannustus myös tälle 6. kilpailijalle. Käykö kaupunki näin hyvää? Ja sitten pikkasen pääsee liikkeelle, jolloin kätetään se keilaa ja halvataan. Ja taas se menee hyvin ja lautta pysyy yllä ja jännätystä menee. Tässä joku hevosesti oli aika notkeassa kunnossa, että nämä taistuu nää tökkelemään kevyesti. Ja sitten kannustetaan taas laudalle ja vauhtia.